tämän sukuhaaraa. Toinen, joka tiedän, toinen, mikä mä tiedän, niin kaikki suomalaisten menehtyneet on kirjattu tuonne järjestelmään. Itse luottamuksella taas kohti. Kokka kokki. Tuonne ostettiin loadissa. Kuka siinä? Torni, torni. Torni, se on tornissa. Ylhäällä. Varo sitten korkeet torni. Missä? Toinen on ilmas, toinen on ilmas. Tuli tohon kaupalle, loaditselle, meidän loaditselle. Tossa on kaveri. No. Enemy soldier incoming. Okei. Okay. Tossa on UAV. Merkki se on kaveri. Näki. Näki mut. Neudottaa irti. Head to the safe zone. I saw the light there. Be advised, UAV is exiting the AO. Tossa on muuten platat. Tajus just. Tulee, vasemmalta. Siinä on yksi. Siellä on useampi äijä. Missä? Joo. Mä pystyn selfaa. Oi oi oi. Jop. Tossa on edelleen. Täällä ei oo edelleen selfie. What? Oh. Oliko? Vittu mä olin tässä! Mä en kerrottu mikä toi mun viimeinen tapaus tossa oli. Kato, katoppa. Mä oikein leikittelin tän viimosen. Mä ammoin se, heti kun se selfas. Välis toi se, heti kun se selfas. Mä ammuin sen uudestaan. Se kaveri rupes revaa sitä, mä ammuin molemmat. 8 sulle ja mulla 2. Oho. Ei siitä mun videosta paljon mitään nähtävää. Jos mulla on 2 killiä vaan. No kyllä. Kerrankin hieno peli.